Odottaa sitten, että se kaveri, että se tönää putkeen, pääsee edeltä pois. Noin, just näin. Nyt saa ohittaa. Noin. Kari Kauppinen avasteli vetämällä 4,2 sekunnin kaulan tähän finaaliin. Toivonen toisena, Pihkonen kolmantena, Jokinen neljäntenä, Rotta viidentenä, Suurissa kuudentena, Milta seitsemäntenä ja Kaukovirta kahdeksantena. Puolentoista minuutin ajon jälkeen Kauppinen edelleen kärjessä, Toivonen toisena, Pihkonen kolmantena, Suurissa neljäntenä, Jokinen viidentenä, Villissä kuudentena, Rotta seitsemäntenä ja Kaukovirta kahdeksantena. Kärjessä, siellä Kauppinen koitti vähän tasoittaa peliä ja saattaa tukkia vähän lisää. Kyllä se tilanne siitä tasoittuu. Toivonen on siirtynyt kärkeen ja Kauppinen toisena 60 metriä kärkipaikasta. Ja omassa vaakari. Oli tosiaan kaas. Tämä kärkipää, joka piroitti ja voi olla joku muu. Reiluna miehenä Toivonen sitten tähän ajelee tuolla putkia samaa tyyliin, niin pienenee tuo rakko kummaa. Se varoitti sitä oranssivalkoista autoa, se tulee kierroksella ohi. Se ei tarkoita kuitenkaan, että rinnistään on auto takolla. Aja kiva, Kari, sä oot kyllä rauhallisemmin vähän. 3,5 minuuttia vähän reilut on ajettu ja sieltä kuvioon taas heittänyt ja siirtynyt kolmanneksi. Siirtää on siirtynyt toiseksi. Pihkonen neljäntenä, Hyljyntaus viidentenä, Rotta kuudentena, Jokinen seitsemäntenä ja Kaukovirta kahdeksantena. Täällä tulee auto kuuluu. Kuka on milläkin kierroksella kohta enää?
Oi vai rauhassa vaan järjellä, ei mitään. Katsotaan täällä. Näyttiä. Kaksi pitäis ne kukkia ajoaikaa jäljellä. Eli nyt jo valtilla ja pyörät alas tämän periaatteella pääsee jo pitkälle. Näin meillä on aika täynnä, eli ajetaan maaliin. Ja viimeisellä kierroksella Toivonen on maalissa voittajana. Sieltä Myllyntau viidentenä, Kauppinen onnistui, kun onnistukin nousee toiseksi, Suuripää kolmas, Myllyntau viides, Kaukovirta kuudes, Rokka seitsemäntenä, Jokinen kahdeksantena ja Viikkonen neljäntenä.